Nyt mä näen sen, mikä perkele on edessäni, enkä teeskentele muuta. Mä panin häntä, ja nyt mä aion panna sua, ellet sä vituta mua tai avaa turpaasi väärään vitun aikaan. Ainoa kerta, kun sun pitää avata turpasi on, jotta mä voin työntää mun vitun kullin siihen. Muuten pidät perkeleen turpasi kiinni, pidä siitä kiinni nyt. Asia on... Tämän ministerin on pakko kuolla. Se on se helvetin pointti. Hän kuolee ennemmin tai myöhemmin. Hän tekee itsestään täyden pellen. Miksi ihmeessä jatkaa tuon kanssa? Siitä vai mitä? Sun pitää vaan tappaa se ja lopettaa se siihen. Et jäädä märehtimään sitä. Et vittu kulje ympäriinsä vollottaen siitä. Et käyttäydy kuin kakara, jolla on kipeä vitun peukalo. Tiedäthän hulluna imee sitä. Voi parka vitun peukaloni. Tarkoitan, että sun pitää käyttäytyä kuin aikuinen vitun mies. Ei pidä turpasi kiinni. Älä ole pahoillasi. Äläkä helvetissä katso taaksesi, koska usko minua, kukaan ei välitä vittuakaan. Ymmärrätkö? Joo, turpa kiinni. Voi, anna se minulle sitten. Ime mun munaani ja painu vittuun, vai mitä? Tule tänne. Tule jo. Hei. Tässä paikassa, jossa löysin sinut. Täällä tämä etsintäkuulutus on voimassa. Uskotko sen? Voi olla, että mä pistin veitsen jonkun sisuksiin 12 tuntia, ennen kuin sä nousit kyytiin. Me suunnattiin helvetin laramien, eikö niin? Ei, koska mä en jää murehtimaan menneitä. Teen sen, mitä mun on tehtävä ja jatkan eteenpäin. Vau. Sinä menet. Onko sulla kiire postivaunuihin? Hidasta nyt perkeleesti. Tiesitkö, että Orpokodin osassa rakennuksesta, jossa asuit, oli sen takana ilotalo? Häh? Oot siis uusi täällä, vai mitä? Mitäs helvettiä sä tuijotat? Nyt kerron sulle jotain, mitä et tiedä. Ennen kuin hän piti tyttöjen orpokotia. Läski, rouva Perkeleen Anderson, pyöritti poikien orpokotia Perkeleen Euclid Avenuella, kun näin hänen läskin perseensä valuvan poikien asuntolan ovesta ulos 5 aamulla. Joka aamulla sen jälkeen, kun hän soitti tyhmää helvetin lehmän kelloa ja herätti meidät kaikki, ja äitini jätti minut sinne $7 ja 60 sentin kanssa Oudolfak-sentineen matkalla imemään munaa Georgiaan. Joo, enkä ehtinyt laskea niitä vitun senttejä ennen kuin se vitun ovi avattiin. Ja siellä se läski perseestä rouva vitun Anderson, joka myi sut mulle, jouduin maksamaan hänelle $7 ja 60 jotain vitun senttiä, jonka äitini työnsi käteeni ennen kuin hän kolisti 1, 2, 3, 4 kertaa vitun oveen ja pinkaisi sitten tiehensä vitun Euclid Avenueta pitkin todennäköisesti 30 vitun vuotta ennen kuin sä olit edes vitun syntynyt. Ja sitten Cap Hornin ympäri ja ylös San Franciscoon, jossa hän todennäköisesti meni naimisiin jonkun menestystarinan kanssa, ellei sitten jumalauta sattumalta päätynyt Mälliojaan. Nyt perkele, liiku nopeammin. Okei. Selvä. Purkaise se sitten ulos. Sinun ei tarvitse niellä sitä. Päästä jo suustas. Joka tapauksessa